aiheet, joista vitsejä kehiteltiin. Ne saatiin tuolta WhatsAppin kautta. Kiitoksia vaan kaikille, jotka sinne aiheita heitteli. Sieltä poimimme sitten ovi silmän, aamu sumu, tynnyri, kihara ja kuumemittari. Ja näistä nyt sitten niin minä, niin Köpi, kuin myös sitten Young Gun Osku kehitteli näin on. Nipuun hyviä vitsejä, tai hyviä vitsejä kuitenkin. Ja näistä sitten, että katsotaan miten käy. No, ei hyvin käy. Eikö hyvin käy? Mä oon tavallaan pettynyt itteeni. Ei huonostikaan. Mä oon vähän pettynyt itteeni jo valmiiksi, koska, vuoden ensimmäinen, tai siis kauden ensimmäinen vitsi liikui kuitenkin. Joo. Niin aiheena oli siis ovi, silmä, aamu, sumu, tynnyri, kihara ja kuumemittari. Mä nyt voin laukoa näitä, kun mä toivon, että se nuori Oskari, niin hän on keksinyt jotain parempaa. No, Ville mulle ei ole mikään hirveä luotto, mutta... Hei! Mutta mistään sitä lähtisi liikkeelle. Vaikka nyt tosta noin, että mä veikkaan, että meillä on ainakin pari samaa. Minkälainen kihara ei valehtele? No? Sakirhara. My kiharas don't lie. Hei, Sakihara. Mä jotenkin ajattelin, että tää liittyy jotenkin hänen ja Pikeen johonkin eroon. Pikehän oli siinä valehdellut. Niin, totta. Mutta siis toi oli hyvä. Joo, aivan. Kihara ei valehtele. Aivan, hyvä sekin. Sakihara. No hei. Minkälainen ovi silmä kannattaa pyyhkäistä ensin? No. Tiedetään. No olisiko se ovi pöllön silmä? Tietysti. Minkälaista ovi silmästä niin olisi parempi tietää, että mikä se numerosarja on. Millaista ovi silmästä? Mm. No. No tietysti on hyvä tietää povi silmästä. Joo, meillä on tommonen 75D povi silmä kotona, niin tiedetään siitä sitten. Joo. No sitten nämä kaksi ihmistä on vain niin tyhmiä, että nämä on kauhean hyviä, mutta nämä ootte. Mitä yhteistä on kuumemittarilla pyllyssä ja sormella pyllyssä? No. Ai yhteistä? No. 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 En mä tiedä, mä edelleen yritän kysyä sitä meidän isältä. Hän ei vieläkään vastannut. Aina hän sanoo, että kuume mitataan. Välillä oli mittari, välillä oli sormi. Ai. No hei, sitten tämmönen ihan hyvä, tärkeä kysymys, että miksi lämpö mitataan mittarilla eikä kikkelillä? No. No kikkeli korvassa on vähän hassun näköinen ehkä. Kiitos. No niin. No mä voin ottaa seuraavaksi. Ota. No okei. No mikä on tynnyri, joka ei uskalla hypätä bensihyppyyn? No. Nynnyri. Joo. Voi nynnyri. Miksi kutsutaan sitä, kun jonkun tukka tekee itsemurhan? Jonkun tukka tekee itsemurhan? Niin. No. Kiharakiri. Niin, harakiri. Joo, kiharakiri. Kiharakiri. Sitten mistä katsotaan, että onko löytyykö kihomatoja? No perseestä. No perse ovisilmästä. Tai perseen ovisilmästä. Perseen ovisilmä, ei se olisi mikään niinku sanakikka. Perseen silmä. Niin, persilmä, joo. Persilmä, persovisilmä. Persovisilmä, ehkä olisi auki. Ja minkälainen ovisilmä soi, kun siitä katsotaan? No. Seppo ovisilmä. Tuo oli hyvä. Niin oli.
Seppo Hovi. No mistä, mistä katsotaanko, katsotaanko Seppo Hovilla kihomaton? No. Mistä katsotaan, että onko Seppo Hovilla kihomatoja? Varmaan Seppo on perse. Seppo Hovin perse on vesillä. Tuossa ei ollut kyllä mitään järkeä. Meinaat vai? Meinaat, no, siinä ei ollut järkeä. Tuossa ei ollut kyllä mitään järkeä. No, tulipa kerrottua. Sä oot pyörinyt aika sama aihe ympärillä kyllä. Mitäs Osku? No mä otan nyt nää alta pois, nää mitkä vähän niinku tässä mikä, käytettiin joo, mitkä jo. Vähän käytettiin, niin jäi sulle mitään sen jälkeen? No jäi mulle pari. miksi ovisilmä ei ole vyötärön korkeudella? No. No koska sehän olisi ovipöllön silmä. Sitten. No niin, ihan vaan totta. Ja sitten, no mulla oli kans toi, että minkälainen on sitten nössötynnyri. No. Niin sehän on nynnyri. Nynnyri, joo. Okei, no sitten, no millä Suomen poliisi herättää toisensa? Suomen poliisi herättää toisensa. Joo. Aamupippuri sumutteen. Hei! Tuo oli hyvä. Hyvä, joo, oli joo, hyvä, joo. Hyvä. Tuo oli hyvä, hauska. No mikä sitten, millainen olo on, kun on ryypännyt kiharapään kanssa? Millainen olo on, kun on ryypännyt kiharapään kanssa? Niin. No. Ihan hirveä kiharapula. Hei! Se on ihan kauhea. Se on paha. No, mikä on kuumemittari lemppari kastike? Kuumemittari lemppari kastike? Niin kuin ruoan päälle. No. No se on kuumemittar tarkastike. Ei. Siinä ne oli. Siinä no, ne oli. Oli. No, hyviä oli. Yllättävän vähän meni mihinkään pieruun tai aika perseeseen. Aika on se Oskulla meni aika vähän. Meillä meni pelkästään. Niin meni. Mutta se kertoo iästä. Pikkeli korvaankin. Just näin. No, mutta se oli ihan hyvä startti. Kyllä me jatkoon laitetaan. Hei. Juu. Mä alan kirjoitan tänne, että jatkoon. Siki ja Köpi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.